Maailmanmestari. Oisit vetänyt sillain nää nyt. Noniin. Ei mä nyt. Mene noita mörttylaumaa, ettei ne opis sitä vaan saatana. Maailmanmestari. Suomen isänmaan tasavalta maailmanmestari. Oliks se? Vittu ja ruottalaiset vittu päihittyviä. Oi vittu. Määrän. Fralunda perkele. Oliko vielä Fralunda pelaamassa? Saatana nää. Kimmo vähän. Voittelu vittu rattin perkele. Älä nyt Kimmo. Nauhoitakseni saatana vittu kusit pääsiin. Voi vittu hitti. Pakari virittäneen hintti nauhoittaa. Top testing. Toppia testing. Mitäs testingiä toi on? Ei ainakaan tätä. Älä nyt koota pyörähdys. Tökkö. Vittu se on kauhean puhussa. Ai se Kimmo nyt esiin. Mitä? Ei Kimmo. Ei joka päivä. Mennään suimaan sitten. Löydetään tupakkatuoppaan näin. Maahin Näytä nyt kerran. En mä näe. Näytän. Ei mä oon kuumeettu vähän niin. Nyt ei oo nää rock and roll. Ei oo isänmaan tasavallan rock and roll. Mitäs sulla on BMW? Saatana, ei sulla ikinä ollut BMW. Maki! Maki! Et Makit oo tämmöstä? Näytä. Mimmosia ne on? Näytä. Mä näytin jo. Tätä uudestaan. Kädeli napi. Maki. Banaania. Eiks näin oo? Eikö niitä opettaa? Se on vähän erilainen kuin oranssi. Katso näin.